Hyvää päivää. Toinen päivä kesäkuuta, lauantai. Päätte, onks nyt te lakkiaiset? On varmaan. Lakki päähän. Lakki lepo. Lakki päästä. Lakki päähän. Lakki johonkin. Juu, mitäs sitten? Täällä on tämmönen. Ootan innolla, ihan älyttömän innolla. Vanha pappa tekee samaa paskaa, ei kiinnosta. Ei se nuorena vitsa väännettävä, ei sitä vanhana enää tehdä mitään. Muuten kuin rahan takia sitten. Juu, mitäs Hornetti. Kim Jong Jung. Kaikki on Kim. Kaikkien etunimi, sukunimi, joku nimi on Kim. Kuu kiurusta kesää. Mikä on Australian pääkaupunki? Siihen ei tarvitse vastata, ellei välttämättä halua. Mutta jos haluaa vastata, niin saa myös vastata, mutta sitä vastausta ei noteerata mitenkään. Koska se oli semmoinen vammainen kysymys. Juu, mitäs vammasta täältä löytyy? Kesäinen keli jatkuu. Niin kuin kesällä pitää ollakin, harmaata skeidaa, kesäkuu, elikkä moikka. No niin, nyt se transevideo olisi täällä Vimeossa. Siellä se nyt on, mutta paskalla kuvanlaadulla, kun ei tänne voi laittaa kuin 500 megaa. Niin kuin yksi tiedosto saa olla vaan 500 megaa. Sieltä se syksy tulla jolkottaa kovaa vauhtia. Alkaa jo lehdetkin tippumaan puista. Kylläpä se Suomen kesä on tosiaan on lyhyt. Syksy se sieltä saapuu ennen kuin ehtii sanoa, että mummo liukastu. Sieltä se talvi tulla jolkottaa kovaa vauhtia. Maakin alkaa jo jäätyä.